Pate tässä, moro! Tiesitkö, että Taussin lasten neurologian yksikössä hoidetaan 0-16-vuotiaita lapsia ja nuoria, joilla epäillään tai on todettu aivojen tai muun hermoston toiminnan häiriö? Tällaisia ovat muun muassa liikunta- ja kehitysvammat, erilaiset kohtausoireet ja erikoissairaanhoitoa vaativat kehityksen haasteet. Käynnit lasten neurologian yksikössä vaihtelevat poliklinikka- ja päiväkäynneistä 1-5 päivää kestäviin tutkimus- ja kuntoutusarviojaksoihin. Yksikkö toimii arkipäivisin. Tarvittaessa yöhoito järjestetään toisella lasten osastolla. Perheet voivat yöpyä myös potilashotellissa, jos niin haluavat. Lapsen kuntoutusta ja sen arviointia Taussin lastenneurologian yksikössä on tekemässä tiivis, moniammatillinen työryhmä, johon kuuluvat lääkäri, omahoitaja, fysioterapeutti, toimintaterapeutti, puheterapeutti, psykologi, sosiaalityöntekijä sekä kuntoutusohjaaja. Lapsen ja nuoren perheen läsnäolo käynneillä on tärkeää, sillä yhdessä perheen kanssa yksikön moniammatillinen työryhmä tekee hoidon ja kuntoutuksen jatkosuunnitelman. Taussin lastenneurologian yksikön työryhmä toimii yhteistyössä sairaalan ulkopuolella toimivien lapsen ja nuoren kuntoutukseen osallistuvien tahojen kanssa. Tavoitteena on aina lapsen paras mahdollinen kehitys, vointi ja toimintakyky arjessa. Tarvittaessa henkilökunta jalkautuu lapsen ja nuoren arjen toimintaympäristöön, kuten kotiin, päiväkotiin tai kouluun. Tampereen lastenklinikan Tuki ry kerää varoja Taussin uuden lastensairaalan varustamiseen. Lahjoita sääkin! www.lahjoitalapsille.fi